Yes. Eli tosiaan Sundelin Iiris on SASKY-koulutuskuntayhtymästä. Täytyy myöntää, että tämä on tämän päivän jännittävin tilaisuus. En vielä vuosi sitten ajatellut, että kuinka syvälle tähän teemaan uppoudunkaan tässä. Olen siis kirjaimellisesti nyt viimeiset kuukaudet ollut pakohuoneessa varmaan. Ja oma spesifiosaaminen on turvallisuudessa ja oppilaitosjutuissa muuten, että pakopelipuoli ja virtuaalisuus on vienyt enemmänkin sitten mukanaan tässä hankkeen myötä. Avaan vähän ensin, mitä kautta me ollaan tehty tätä hommaa. Eli meillä on tämmöinen Turvaks-hanke ollut, päättyy nyt tulevana kesänä, 2-vuotinen hanke, jota rahoittaa Opetushallitus. Ja SASKY-koulutuskuntayhtymä Pirkanmaan ja Satakunnan alueella toimiessaan on ollut tässä päätoteuttajana. Meillä on Ikaalisten ja Ruoveden lukiot, mutta tässä on osatoteuttajina Kangasalan lukio ja Vammalan lukio. Ja kun meillä on 4 lukioa, isoja ja pieniä, niin yhteensä meillä on noin 900 opiskelijaa ja noin 70 henkilökunnan edustajaa hankkeessa mukana. Eli kattaa aika paljon opiskelijoita ja henkilökuntaa. Meidän toiminta-ajatus lyhykäisyydessään on ollut alusta lähtien, että me pyritään muuttamaan ajatusta turvallisuudesta ja osallistamaan myös opiskelijoita sen kehittämiseen. Eli monesti ajatellaan turvallisuutta paloturvallisuutena tai pelastusturvallisuutena ja tehdään vain ne pakolliset pelastussuunnitelmat, mutta itse tuolta tapahtumaturvallisuuspuolelta ja ylipäätään oppilaitosturvallisuutta, kun on tehnyt, niin haluaa vähän laajentaa sitä käsitystä, että mitä se on. Ja esimerkiksi alkukartoituksessakin meillä selvisi, että vaikka hätätilanteessa toimimista on harjoiteltu oppilaitoksissa, niin silti vastaajat, eli meidän opiskelijat ja henkilökunta pääasiassa arvioi, etteivät välttämättä osaisi toimia oikeassa tilanteessa tai hyödyttää olemassa olevia turvallisuusvarusteita, kun niitä harjoituksia on pääasiassa se 1 tai 2 per vuodessa. Ja tästä sitten lähdettiin eteenpäin. Tahtotilana meillä on luoda lukiolaisille, mutta miksei myös oppeja ja materiaaleja voi viedä muillekin koulutusasteille, niin on turvallisempia oppimisympäristöjä. Ja lähtökohtana ajatus siitä, että turvallisuus ei ole vaan tosiaan sitä fyysistä tai rakenteellista turvallisuutta, vaan se sisältää sen digitaalisen, sosiaalisen, psykologisen ja pedagogisen näkökulman. Erityisesti tuo sosiaalinen turvallisuus korostui nuorilta meidän opiskelijoilta tämän hankkeen aikana, ja siihen meidän kokonaisuus onkin sitten painottu. Mutta kaikki nämä osa-alueet kulkevat käsi kädessä. Me ehkä kehitetään niitä vanhalla tavalla vielä niin kuin erillään, eikä niitä välttämättä muisteta, että ne liittyy toisiinsa, mutta niitä kannattaisi välillä ainakin keskustella yhdessä ja sitten vaikka niitä suunniteltaisiinkin sitten erikseen, eli ei saa eriyttää täysin. Turvallisuusasiat halutaankin tämän hankkeen tiimoilta ja meidän ajatusten tiimoilta tuoda helposti saavutettaviksi ja osaksi arkea kaikille, koska turvallisuus on hyvinvointia ja samalla hyvinvointi on turvallisuutta, eli ne on käsi kädessä kulkevia teemoja. Halutaan tuoda turvallisuusteemat osaksi arkipäivää, jolloin myös paranee se oppilaitoksen kokonainen turvallisuuskulttuuri. Mitä me sitten lähdettiin tekemään? Tämä muotoutui hiljalleen tässä hankkeen aikana ja vasta itse asiassa varmaan viime keväänä tuli se kokonaiskuva, että okei, tämmöinen tästä tulee. Eli me ollaan toteutettu tässä vuoden aikana osan opiskelijoiden kanssa yhteistyössä. Osa on ollut semmoisia opiskelijoita, joita vaan kiinnostaa tulla ja haluaa sen opintojen ohella tulla ekstrana tekemään mukaan, mutta osa on suorittanut psykologian, filosofian tai elämänkatsomustiedon vapaavalinnaisilla kursseilla näitä sosiaalisen turvallisuuden teemoja, riippuen, että mitä kursseja ovat suorittaneet. Ja nämä teemat on valittu, mitä meillä on, mä näytän kohta ne teemat, mitä meillä on, niin kurssien opettajien kanssa, jotta ne palvelisi niitä suoritettavia kursseja. Tavoitteena meillä on luoda tai luodaan tämmöinen Thingy-kokonaisuus, jossa on useampi opiskelijoiden ideoima tämmöinen minipakopeli tai muu kokonaisuus. Eli opiskelijat on itse saanut sen
käsikirjoittaa ja se on muotoutuu sen mukaisesti. Maksimikesto niille on määritelty aina 15 minuuttia. Eli ne on aika miniversioita tämmöisillä turvallisemman tilan tai turvallisuuden tunteen teemoista. Ja kokonaisuudessa on tarkoitus olla käytettävissä esimerkiksi ryhmänohjaushetkissä, eli meillä oli tarve tämmöisille ryhmänohjaushetkissä käsiteltäville teemoille, ja meillä on esimerkiksi tätä tukemaan tehty 10-jaksoinen podcasti, 10 jaksoa sen takia, koska lukuvuosi kestää 10 kuukautta, eli jokaiselle kuukaudelle on oma teemansa, ja näin ollen yritetään näitä huoneitakin sitten saada kymmenkunta luotua. Tuossa löytyy linkki, ja mä voin se laittaa jakoon, mistä noita jaksoja voi kuunnella ja missä on tekstityksetkin saatavilla, jos tarvitsee. Eli mitä teemoja meillä tässä on? Tässä on 8 nyt ensimmäistä. Nuoret on kirjoittanut meille näistä osan, eli meillä on yksinäisyysteema, jonka nuoret on kirjoittanut. Turvallisemman tilan pelisäännöt, huone on opiskelijoiden tekemä. Aktiivinen toimija yhteisössä on opiskelijoiden tekemä. Tulevaisuusahdistus on osittain opiskelijoiden tekemä, se teema nousi ja sisältö sieltä. Lähisuhdeväkivalta on taas sitten tehty yhteistyössä Maria Akatemian kanssa. Ja näitä on aika paljon, mitä ollaan opiskelijoiden kanssa tehty. Lisäksi meillä on muitakin huoneita, mitä he on tehnyt, mutta niitä ei välttämättä yhdistetä tähän kokonaisuuteen. Eli mitä me tehtiin? No ihan ekana me valittiin teemat ja ryhmät niiden opettajien kanssa, jotka näitä kursseja veti, joilla nämä kokonaisuudet suoritettiin. Kurssin alussa jokaisella ryhmälle meillä oli, mä pidin teoriatunnit pedagogisesta pakohuoneesta, dramaturgiasta ja semmoisen lyhyen tiiviin katsauksen, että mitä me oikeasti tavoitellaan tällä hankkeella, ettei se ole vaan että joku hanke, vaan ylipäätään avattiin vähän meidän tavoitteita. Ja lisäksi mulla oli semmoisia pelejä ja ohjeistusmateriaaleja, miten Thinglink toimii, että mihin he pääsi sitten itsenäisesti tutustuun, että mitä siellä oikeasti voi tehdä. Ja nämä kaikki koulutusmateriaalit on tosiaan tulossa hankkeen lopun aikana vielä OPH-vaatimusten mukaan jakoon, eli kaikki löytyy hankkeen päätyttyä viimeistään sit saatavilla. No sitten pienryhmät sai niissä kursseilla muodostua opiskelijat itse, ja he sai valita niistä annetuista teemoista sitten halumieleisensä. Ja sitten jos oli pienempiä kursseja, missä oli vain niin kuin viitisen opiskelijaa, niin he teki sitten yhden isomman kokonaisuuden. Mutta joiltain kursseilta saattoi syntyä 3 erilaista pakohuonetta. Ja noiden teoriapohjien avulla sitten opiskelijat rakensi kurssin tuotoksena teemaansa käsittelevän tarinan ja käsikirjoituksen. Se sai olla tarina, tai se sai olla arvotuksien kanssa pakohuonetyylinen. Ja tämän, kun he rakensi tämän tarinan ja käsiteltävän tarinan tai käsikirjoituksen, niin he käsitteli sitä kautta sitä kurssilla opeteltavaa aihetta sitten. Lisäksi, jos ryhmillä oli aikaa, kuten tässä kuvassa esimerkiksi yksi ryhmä tekee, niin he saivat itse sitten toteuttaa myös sinne Thinglinkiin asti sen pakohuonekokonaisuuden, minkä he oli suunnitellut, eli pääsi sitten harjoittelemaan myös sen rakentamista. Mitä me sitten opittiin? Niin, ja siis se piti vielä sanoa, että jos heillä ei ollut aikaa rakentaa sitä käsikirjoitusta itsessään, niin sitten minä ja hanketyöntekijä rakennetaan, jotta me saadaan kaikista virtuaalinen kokonaisuus. Kun kurssit loppuu, niin opiskelijat hajaantuu aina seuraaviin kursseille. Niin, mitä me opittiin? Tärkeä kehityssuunta ainakin meidän käsittelemis lukioissa näiden asioiden käsittelylle. Myös opiskelijat koki tämän työskentelyn tosi monipuolisena, hauskana ja opettavaisena, että se ei ollut vaan se, että siellä kurssilla tehdään joku pakopeli ja sen kautta opitaan asioita, vaan että he sai pedagogisesti olla myös tekemässä sitä kokonaisuutta mukana. Ja sitten sitä kautta oppia sitä teemaa ja mitä kaikkea siihen kuuluu. Ja sitten samalla toisaalta oppivat uutta myös niistä pakopeleistä ja itse siitä Thinglinkistä osalle. Ja lähes kaikille se sovellus oli ihan uusi ja ekaa kertaa käytössä. Toteutus mahdollisimman kevyenä oli semmoinen, mikä meillä päti, eli meillä oli tarkoitus hankkeen alussa, että me tehdään jollain vielä vähän pelillisemmällä sovelluksella.
Mutta sitten me todettiin, että kun meillä oli kaikissa meidän lukioissa lähtötilanne se, että edes Singlink ei ollut käytössä, niin se olisi ollut liian iso harppaus ottaa joku vielä vaativampi sovellus, joten me päädyttiin tekemään tällä sovelluksella, jolloin se ei ole liian raskas myöskään käyttäjille. Ja se opittiin myöskin, että innostus ja halu oppia tarvitaan myös sieltä henkilökunnan puolelta. Ja se, että asiat ja teemat koettiin tosi tärkeänä, jolloin me saatiin niitä opettajia mukaan sillä, että heille oli ok se kurssin asia käsitellä näillä teemoilla tai projektilla. Lyhyesti vielä, mitä meillä on tulossa. Eli meillä on tosiaan tästä vielä vähän pidempi puheenvuoro. Virtuaalinen maailma ja pakopeli turvallisuuden tunteen vahvistamisen tukena sitten ITK-seminaarissa, ja siitä on artikkelikin tulossa. Siitä on posteripaikka itse tästä turvallisemman tilan lukiokokonaisuudesta. Siinä näkee sitten vähän enemmän valmista työtä. Meillä on Tampereella opiskelijoiden striimaamana lopputyö tai tapahtuma vielä, että sinne se on maksuton kaikille. Ja tosiaan kaikki materiaalit tullaan jakamaan, mitä löytyy ja tuotetaan, niin vielä tämän kevään aikana avointen oppimateriaalien kirjasto. Yes. Kiitos.